Ehkä myös tähän teknologiaan ja miten niin tähän on päädytty ja näin, että nykyään meillä on niin kuin haaste, että se keskustelu on aika vaikeaa ja silloin just jos ei käydä sitä niin kasvokkain ja jossain somessa, niin se voi olla aika silleen mustavalkoista ja on niin kuin tavallaan usein tärkeä sitten, että voittaa ja sitten on ne muut, me ja ne muut ja sitten tullaan aika nopeasti niin tällaiseen niin mustavalkoiseen maailmaan, että on vaan niin kuin kaksi mielipidettä ja tietysti me ollaan oikeassa ja ne muut on väärässä ja sitten niin kuin tehdään sitä. Sitten niin kuin, että miten me ollaan tultu tähän ja tässä just valmistauduttiin tähän paneeliin, niin vähän muisteltiin mitä tässä niin teknologiapuolella niin toi Jarkko Oikarinen hän keksi silloin tämän IRCin, eli Internet Relay Chatin silloin 88, eli siitä on vähän aikaa. Ja sehän on niin se, mistä nämä kaikki nykyiset chatit ja muut on niin lähtenyt liikkeelle, niin sitten tässä jos me sille kollektiivina suomalaisena, niin meillä on vähän vastuuta tästä, että me ollaan niin luotu näitä teknologioita, jotka mahdollistavat tämän kaikki kehityksen, niin ehkä meidän pitäisi olla mukana sitten myös vähän ratkaisemassa näitä aiheuttamiamme ongelmia, että jos se nyt kokee niin tavallaan tämän vastuun tästä kaikesta ja voidaan ottaa sitä kunniaa ja sitten myös kantaa sitä vastuuta. Mutta joo, siis teknologiahan on aina niin kuin, ei voida syyllistää teknologiaa, mutta on tärkeää tietysti, että eletään tässä maailmassa, missä eletään ja meillä on niin kuin nämä kaikki härvelit ja teknologiat ja on AI:ta ja on algoritmeja, jotka vielä auttaa kärjistää näitä, niin pitää olla tietoisia niistä ja pitäisi tosiaankin katsoa, että voidaanko me pelastaa tämä julkinen keskustelu ja saada siihen niin jotain tolkkua. Ja ainakin itse huomannut, että sitten just kun on ihan silleen face to face keskustelee näiden tyyppien kanssa, jotka siellä somessa meukkaa, niin yleensä päästään parempaan lopputulokseen tai ihan voi välillä soittaakin näillä tyypeillä.